sano. Sitten kun pyörii, vittu olisi pitänyt tupakka kääntää tuohon. Pyöriiköhän se? Joo, pyörii video. No, mä nyt käyn. Mä en nyt tää tiedä, mihin tää menee. Saattaa tulla vähän pitempi video sitten. Kolme vähän kärryää. Tupakka. Kun mä laitoin sinne sitä alumiinitahnaa. Tuskat. Onks sun nikotiinituskat? On. Ja ne on laittanut putistesukat jo valmiiksi. Ei sitten... ole laittanut. Olenpas laittanut tuohon ensimmäiseen. Opetusvideo. Ai siellä on... Siinä on se opetusvideo juttu. Onks tähän... Tuleeks tähän liian biisi? Miskä rupes touhuumaan? Minä käännän säädöksi. Näin. Täytyis jotenkin saada tästä liitettyä näin. Joo, ne saadaan. Mutta milleks me saadaan ne pysymään tossa noin? Älä nyt iske, älä tee yhtä vittu, älä hätikö, älä panikoi. En. Valoa, valoa kansalle. Nyt ei tarvi muuta kuin tohon. Kulvi ja sit tinaa. No, en muuten oikein hyvin nää. Niin, mut kun mä haluan tupakkaa. Sit sun täytyy tehdä. Kauhean kirssa, mun nikotiinituskat. No, on ne kyllä mullakin. Iske kolvaa, minä katton. Ei, mä tässä tiedän. Sä saat laittaa ainakin tohon tinamällin. Mitä vittu jaksaa? Aina poltan niitä johtoja sitten, kun tota... Noin. Missä tinaa? En mä näe tohon noin lähelle saatana. Kyllä sä näet ihan hyvin siellä nyt. Se oli ihan hyvässä paikkaa äsken. Annappa sitä kolovia tähän vähän. Se on vähän kärkeä kostuttu. Tina lähtee sulaa. Vähän lähemmästä. Sulla palaa sormet, kun se on ihan tai helvetti. Ei oo. Ei vittu, kun palaa sormet tosiaan. Niin palaa, niin päästä irti vaan. Lämmön siirtyminen oli mahdollisimman tehokasta. Katos nyt sitten, että... Tässä suurennuslasi. Kyllä se on ihan hyvä. Ei se nyt ihan samassa suunnassa, mutta on se kuitenkin kiinni siinä. Eikö painetaan se tosta? Mä haluan sit kuitenkin mitään paskapotenttia. Ei. Tekemään. Tässä suurennuslasi. En mä tarvi mitään vitun suurennuslasi. Tarvithan. Anna mukulaa vittu 8. Tärisikö sun käsi vieläkin? Ei, multa tärisi yhtään nyt enää kädet. Tai on pikkusen, mutta minä oon ottanut vähän sanoreita ja... Niin. Se lähtee irti, niin sit on vittu vaan pitää. Mitä tarvii? Lähti ihan irti. Mitä lähtee? Se on tarkoituksen. Minä laitan tinaa sinne, kun sä tota noin kun kolvaat sen. Laitsi kolme sinne alapuolelle. No nyt. Nyt vaikuttaa hyvältä. Nyt vaikuttaa ihan hyvältä. Sä tarvitko vetää se kutista suikulla siihen päälle. On erittäin hyvä ja täydellinen. Mistä tässä toi tuohon telineeseen? Näytä se. Se on erittäin hyvä ja täydellinen. Näytä se. Katso nyt. Tää on vittu ihan täysin juotettu. Sitten seuraavaksi. Pane tuohon vähän ensin tinaa. Onko se ihan loppu? Ei siinä ole. Mä oikeastaan näe oikein hyvin tuohon näin lähelle. Ei tää. Ei tullu hyvin. Nyt... Joo, mutta ei tarvitse kolme. Ei tarvii. Älä nyt, kun pidä se kolvi siinä paikallas. Minä suuttelen tätä nyt. Älä sit tinaa enää laita siihen. Pidä se kolvi vuo paikallas. Noni, nyt. Jeba. Jeba jee. Ei sitten vielä tästä, kun suutellaan toinen. Milläs sehän nyt laitetaan tähän näin? Laitetaanko tätä... Tuhkakuvi päälle, tai siis... Ootas mitään. Eikö mä mietin, että vittu kannattaisiko mulla ottaa tota... Sarjaa nuo tuulettimet vaan vittu yhteen liittymään. Sain vähän hiljaa. Et sä kahta tuuletin tarvii. Siinä on kahden tuulettimen paikka ja olemassaan. Valmiina olemassakin. Joo. Ja kaksi tuuletinta siinä kuuluu olla. No mitäs sitten, mitä meinasit? No meinasin, kun tota... Täällä on ne kutistesukatkin valmiina. Joo, älä nyt kun täällä mä... Täällä on mä juuri kerron sulle tän tarinan. Kun se on Omritonkin sellainen 1,5 kW pääte. Ai, onks tää sun satana siihen musavehkeisiin? On. Niin, se pääte vahvisti, se on 2 kappaletta tällaisia tuulettimia.
yksi kappale 24 volttia. Ja nyt jos mä tekisin sellaisen tempun, että mä kuitenkin jatkaisin tän, kun tää on 24 volttinen. Ja sinne 24 volttia tulee sinne tuulettimeen. Niin. Niin nyt jos mä tekisinkin sellaisen tempun, että mä panisin näin sarjaan. Niin. Niin mä saisin vähän hiljaisemmaksi sen vahvistuksen. No sitten meidän täytyisi laittaa nää... No, musta... Olisiko siinä vittu mitään järkeä? No, musta... Olisiko siinä mitään järkeä? No sitten... Maajohdot pitää liittää toisiinsa. Eikä pidä. Ja sitten nää yhteisesti. Eikä pidä, kun plussa ja miinus. Niin, maajohdot. Niin, tosta no, tulee... Siis tarkoitan miinusella. Sieltä tulee plussa ja täältä tulee miinus. Niin. Tuossa on plussa ja miinus. Sitten noi pitäis... laittaa noin. Mä ajattelin, että vittu sen saisi pikkasen hiljemmaksi. Onko sulla 12 voltin muuntajaa siinä missään lähellä? Oh. Se on se mun puhelimen laturi. Vittu, katsotaan tuottaa. Minkä vauhtiin ne pyörii. Ai nyt tälleen kahdestaan. Ei just ihan vaikka kahdestaan. Niin... Katsotaan mitä vauhtiin ne pyörii. Että missä se muuntaja nyt on? En minä tiedä. En minäkään. Mä oon vienyt sen pois. Tuossa on... Lopetetaan tämä video tähän, katsotaan kohta lisää. Morjens! Okay, moi.